Hei, miten lisätä osallisuutta etäyhteyksien kohtaamisiin? Ja onko fasilitointi tähtitiedettä? Lähdetäänpäs tutustumaan, mitä se on ja mitä se voisi olla, kun fasilitoidaan hyvin. Lähdetään liikkeelle ihan ensin, että mitä tämä fasilitointi on. Fasilitointi on tullut latinan kielisanasta ja sitä ei voi suoraan suomentaa. Se tarkoittaa sitä, että autetaan yhdessä tekemistä ja oppimista ryhmässä. Fasilitoijan tärkein tehtävä on tukea sitä ryhmän yhteistä ajattelua ja edistää sitä yhteistä tekemistä. Eli hyvällä fasilitoinnilla luodaan sellaiset osallistujille olosuhteet, että se yhdessä tekeminen on mahdollisimman helppoa, sujuvaa ja vaivatonta. Fasilitaattori luo ne puitteet, eli sen tilan, aikataulutuksen, paikan ja myös ylläpitää sitä tunnelmaa, jossa ryhmän on hyvä toimia yhdessä. Lyhyimmillään fasilitointia ajatellaan käytettävä esimerkiksi yhdessä kokouksessa. Tai toisaalta suurimmillaan se voi olla myös uusien asioiden yhteiskehittämisen foorumin kohtaamispisteet pitkissäkin prosesseissa. Fasilitoinnissa on siis kyse yhdessä ajattelusta ja sen johtamisesta. Tällöin mahdollistuu myös yhdessä oppiminen ehkä semmoisen opettamisen sijaan. Myös opettaja on siis fasilitaattori parhaimmillaan. Toisaalta fasilitointitaito on myös yksi suomalaisen työelämän tärkeimmistä taidoista nyt ja todennäköisesti myös tulevaisuudessa. Fasilitointi käytännössä tarkoittaa sellaista, että se tilaisuus, tapahtuma, kohtaaminen, se on suunniteltu huolellisesti etukäteen. Se on myös toteutunut siinä aikataulussa ja sovitussa laajuudessa, mitä tarkoitus on ollut tapahtuakin, ja siihen on kytketty se ryhmän yhdessä ajattelun tekevistä tukevat toimintatavat. Käytännössä fasilitaattori siis aktivoi ihmisten ajattelua vuorottelemalla esimerkiksi yksilötehtäviä, pienryhmä tai koko ryhmän kanssa tehtäviä töitä. Fasilitaattorin tehtävänä on pitää huoli siitä ajan riittävyydestä ja toisaalta siitä luonnollisesta etenemisestä. Vaikka olisi hyvinkin suunniteltu työ ja kohtaamispisteet, niin aina voi joutua hieman joustamaan. Pääasia on, että nimenomaan ne osallistujat ja asiantuntijat pääsee käyttämään sitä omaa osaamistaan yhdessä siihen meneillään olevaan asiaan. Useimmiten puhutaan kehittämisestä. Se fasilitaattorin rooli voidaan ajatella, että se on puolueeton suhteessa siihen käsiteltävään asiaan. Tärkein tehtävä on nimenomaan se rakentava vuorovaikutuksen luominen, ylläpitäminen. Ja se oikeastaan on mahdollista, jos se aihe, mitä siinä asiassa käsitellään, on rajattu ja siihen kohdennettavat kysymykset on mahdollista ratkaista näiden osallistujien kautta. Etäaika on haastanut tämän fasilitoinnin. Me emme kohtaa toisiamme niin kuin oikeasti niin kuin linjoilla. Ja se haastaa toisaalta sen fasilitoinnin sen suhteen, että miten ihmiset saadaan innostumaan ja osallistumaan niin, että he eivät tee siellä samaan aikaan muuta. Teams on toisaalta tullut aika lailla jäädäkseen työelämän puolelle. Näitä alustoja toki on myös muita. Esimerkiksi oppilaitokset käyttävät paljon Zoomia. Alustat on toki erilaisia. Joka tapauksessa mahdollistaa nämä kohtaamiset ajasta ja joskus myös sitä, tai useimmiten myös paikasta riippumatta. Aika voi olla toki niin kuin linjattu yhteiseksi, mutta voi myös tapahtua eriaikaisesti. Ennen tätä Teams-tapaamista tai Zoom-tapaamista tai mitä tahansa alustan tapaamista, kalenterimerkintä tai se kutsu on erittäin ja äärimmäisen tärkeä. Mistä on kyse, mitä tässä tapahtuu, että on niin kuin kunnolliset hyvät ohjeet. Etukäteissuunnittelu nousee varmasti merkityksellisemmäksi silloin, kun olemme etäyhteydellä. Se aikataulutus ja käsikirjoitus sisältää myös tauot on oltava hyvin huolella pohdittu. Aikatauluun on myös syytä jättää hieman väljyyttä. Voi myös osallistaa jo etukäteen erilaisten kyselyiden avulla, jotta se osallistuminen olisi mahdollisimman semmoista luonnollista. Myös esimerkiksi pienryhmätiloja voidaan niin kuin rakentaa se suunnitelman mukaisesti etukäteen jo sitä kohtaamista. Sitten lähdetään miettimään, että mitä sillä merkitystä on, että me saadaan ihmiset osallistumaan, niin se lähtökohta on aina siinä turvallisessa ilmapiirissä. Kaikkein tärkeintä on siis huolellinen etukäteisvalmistelu ja lähtökohta siihen, että
Jo alun pitäenkin kerrotaan jo kutsussa vähintäänkin kaikki tarpeellinen, mieluummin vähän enemmän. Mitä tavoitellaan, mistä on ylipäätään kyse, kun me tulemme kohtaamaan? Mikä tämän aikataulu on? Mitä me tavoitellaan tällä tarkoituksen? Mikä tämän tarkoitus on? Keitä tähän on tulossa mukaan? Ei tarkoita, että pitää olla nimet näkyvillä, mutta toki se, että miksi nämä juuri ihmiset ovat tänne sen osaamisten puitteissa tullut. Mitä odotetaan osallistumiselta ja miten tähän liitytään tähän kohtaamiseen virtuaalisella menetelmällä ja miten tilaisuudessa osallistutaan yhteiseen keskusteluun. Sanatarkasti niitä ei tarvitse kirjoittaa, mutta se, että mitä tässä tuleman pitää. On hyvä esitellä itsensä ja rooli. Vaikka olisit osalle jo tuttu, niin rooli ainakin, mutta silloin se korostuu, jos olet täysin tuntematon toisille osallistujille. Fasilitaattoreita voi myös olla useampi. Silloin on hyvä ja tärkeää avata myös kummankin rooli, mikä on homman nimi. Toinen voi olla tekninen apu tai muu, ja toinen voi olla enemmän keskusteluttaja ja kokouksen eteenpäin viejä, kohtaamisen eteenpäin viejä. Anna myös osallistujille mahdollisuus vaikuttaa tilaisuuteen myös jo ennakkoon. Esimerkiksi ennakkokysely tai joku tehtävä, ja anna mahdollisuus myös valmistautua. Eli mitä odotetaan on erittäin hyvä lähtökohta onnistuneelle tapahtumalle ja fasilitoinnille. Ja niihin sitten kohtaamisella palataan, jos on esimerkiksi ennakkotehtävä. Erittäin tärkeää heti ensimmäisellä kohtaamisella on varata riittävästi aikaa ihan kuulumisten vaihtoon ja vähän tutustumiseen. Tutustuminen ei tarkoita välttämättä sitä, että jo heti alkuvaiheessa esittäydytään videot ja kamerat päällä, nimi esiin. Tämä voi olla tosi kynnyskysymys joillekin. Toisille ei. Osa on luonnostaan esille tulevia. Tähän alkuvaiheessa voi vaikka sanapilven avulla kysellä osallistujilta mielenkiinnon kohteita, minkälainen fiilis on tänään tai mistä päin osallistuu tähän tapahtumaan, mitä ammattia edustaa. Keinoja on todella monenlaisia. On pohdittava myös, mikä merkitys sillä tutustumisella on, jos on yhden kerran kohtaaminen ja jotain asiaa. Silloin välttämättä ei ole tarpeen niin kuin tutustua nimenä ja ihmisenä. Mutta sitten jos on pidemmästä kyse, niin ehdottomasti silloin tutustumista voi tehdä pikkuhiljaa. Pienryhmätoiminnot on erinomainen esimerkki siitä, että voi tutustua toisiin paremmin. Jo alkuvaiheessa on myös pohtia yhdessä tilaisuuden pelisäännöt. Lyhyimmillään totta kai tämä tarkoittaa sitä, että miten puheenvuoro pyydetään, miten osallistutaan, mutta sitten jos on vähän pidemmistä kohtaamissarjoista kyse tämän tietyn porukan kanssa ja varsinkin jos siellä on useita kymmeniä osallistujia, niin sopimalla vuorovaikutukset, kuinka käytännössä edetään. Voi myös sitten kysyä osallistujilta, mitä vielä jäi sopimatta, että me voidaan osallistua mahdollisimman hyvin tähän. Yhdessä tämmöinen luotu struktuuri kokouksille, tapaamisille, kohtaamisille luo turvallisuuden tunnetta osallistujille. Käytä siellä kohtaamisissa sopivia ryhmätyöskentelyn keinoja. Niitä on esimerkiksi Teamsissa todella monenlaisia. On nämä polstoiminnot, pienryhmätoiminnot, whiteboard-toiminto ja toki voi luonnollisesti käyttää myös muita käytettävissä olevia osallistamisen keinoja. Esimerkiksi anonyymit kyselyt luo myös sen, että jokainen uskaltaa kirjoittaa siihen vastaukseen omana itsenään, mutta ilman nimeä. Chat-toiminto on tosi hyvä myös osallistaa, koska siellä voi myös äänestää, peukuttaa, käyttää reaktioita. Kehotan myös fasilitaattoria käyttämään näitä painikkeita paljon. Mahdollista myös niin kuin pysähtyminen kohtaamisissa erilaisten kysymysten ja ihmisten yhdessä ihmettelyn ääreen. On todellakin luonnollista, että ihmiset ajattelevat eri tavoin ja myöskin näkökulmat vaihtelee. Sanoita sitä yhdessä, puhuttua yhdessä koettua tekemistä ja tee eteneminen myös näkyväksi kokouksen aikana. Tässä voi käyttää esimerkiksi
PowerPoint-pohjaa tai muuta, jota jatkuvasti kirjoitetaan, kun keskustellaan. Tämä voi myös olla toisen fasilitaattorin rooli. Ylipäätään hyvin fasilitoitu kohtaaminen tai niiden sarja näillä virtuaalisilla alustoilla on parhaimmillaan sitä, että siellä moninäkökulmaista keskustelua syntyy sen käsiteltävän aiheen ympärille. Siihen palataan, siihen liikutaan tai uudelleen muotoillaan. Yksilöiden erilaiset näkökulmat haastaa aina ryhmäjäsenten omia käsityksiä käsiteltävästä asiasta, jolla syntyy keskustelua ja kritiikkiäkin. Tavallaan oma ajatus tulee uudelleen arvioitavaksi, jolloin tapahtuu myös oppimista. Jos yksilö toimisi yksin tai ei saa ääntänsä kuuluville, niin välttämättä oppiminen ei ole samanlaatuista ja toisaalta silloin helposti lähtee myös multitaskaamaan, kun olemme etäyhteyksillä. Joka tapauksessa virtuaalisella välineellä voi saada myös jopa helpoimmin näkyväksi kaikkien näkemykset kuin kasvotusten postit-lapuilla perinteisesti kirjoittaen. Kannattaa kokeilla. Myös fasilitaattori voi tehdä virheitä, mutta se ei haittaa. Useimmiten osallistujat eivät sitä tiedä, mikä virhe siellä tuli tehtyä, ellei joku yhteys katkea. Rohkeasti siis kokeilemaan. Kiitos.